Mä tuun esittelemään tällä videolla tosiaan mun mielestä parhaat Nvidia Control Panel-asetukset pelaamiseen. Näillä asetuksilla te saatte teidän pelien FPS nousemaan ja input latenssyn pienenemään. Suurin osa asetuksista toimii GTX sekä RTX-korteilla. Mulla on itellä Windows 11 tällä hetkellä käytössä, mutta nää pitäisi toimia kaikki ihan samalla lailla myös sitten Windows 10. Ja nämä kaikki asetukset on sitten helppo muuttaa takaisin ja kumota, jos te ette tykkääkään näistä asetuksista. Eli täältä löytyy tällainen pieni nappula, mistä pystytte sitten palauttamaan kaikki tehdasasetukset takaisin. Osa teistä voisi pikkasen kiusotella tuon YouTuben algoritmiin ja painaa jo sitten tässä vaiheessa tota tykkään nappulaa tuolta videon alta. Tosiaan nyt päästä sitten vähän funtsimaan ja katselemaan näitä meidän asetuksia. Ensimmäinen homma tosiaan, mitä teidän pitää tehdä, jos te ette ole vielä sitä tehnyt, on ladata Nvidia GeForce Experience. Ja sen pystyy sitten tosiaan lataamaan Nvidian omilta sivuilta. Jos teiltä tosiaan löytyy toi ohjelma jo koneelta, niin mä suosittelen nyt tässä vaiheessa heti avaamaan sen ja katsomaan, että löytyykö uusia päivityksiä teidän näytön ohjaimellenne. Ja jos löytyy, niin tosiaan sitten myös lataatte ne. Ja totta kai asennatte sitten myös ne päivitykset, jos niitä löytyy. Nyt sitten seuraavana meidän pitää lähteä sitten etsimään toi Nvidia-ohjauspaneeli, eli te pääsette sinne helpoiten, kun te klikkaatte oikealla hiirellä teidän työpöydällä, avaatte sieltä sitten Nvidian ohjauspaneelin. Ja Windows 11 on vähän erilainen. Kun te klikkaatte oikealla hiirellä, niin siellä on tommonen kohta, missä lukee näytä enemmän vaihtoehtoja. Painatte sitä. Ja sit sieltä aukeaa lista ja sieltä löytyy Nvidia-ohjauspaneeli. Avaatte sen sieltä. Ensimmäinen homma on sitten mennä säädä kuva-asetuksia esikatselun avulla välilehdelle. Ja täältä te käytätte sitten käytä valintojani ja korosta ja valitsette sieltä sitten suorituskyvyn. Ja painatte käytä. Sen jälkeen mennään 3D-asetusten hallintaan ja lähdetään sitten säätää täällä aika paljon kaiken näköistä. Täällä on sitten ihan ensimmäisenä tämmönen kuvan skaalausasetus, eli nissi. Me ei vielä kosketa tähän, mä näytän loppuvideosta vasta tätä sitten teille ja kerron tästä vähän tarkemmin. Tai sitten jopa teen tästä erillisen videon myöhemmin. Mut lähdetään ensimmäisenä säätämään anisotrooppinen suodatus, laitetaan tähän, ei käytössä. CUDA-grafiikkasuorittimet, niin valitsette täältä teidän näytön ohjaimen, itselläni se on RTX 2080. Tätä DSR:n tasaisuut ei pysty säätämään ennen kuin te olette valinnut nämä DSR-tekijät. Tosiaan RTX-korteilla kannattaa valita tämä 1.78xDL ja 2.25xDL ja sitten GTX-korteilla kannattaa valita näitä muita. Täällä on sitten seuraavana kolmoispuskuri, valitsette siihen ei käytössä, maksimikehystaajuus pois käytöstä, matalan viiveen tilaan, niin tänne kannattaa sitten valita ultra. Eli tää on vaan yleensä käytössä, mutta valitsette sieltä vielä ultra-asetuksen päälle. Sitten monikehysnäyte AA käytössä. Seuraava asetus meillä on täällä sitten näyttöteknologia ja mä oon valinnut täältä kiinteä virkistystaajuus. Ja jos te haluatte käyttää G-synkkiä, niin valitkaa G-synkki. Mä itse tosiaan pidän ton G-synkin pois päältä ihan vaan sen takia, koska mä pelaan aika nopeatempoisia e-sport-titlen pelejä, kuten CS ja Valoranttia. Noissa peleissä tosiaan mun FPS-lukemat nousee yli mun näytön virkistystaajuuden, niin silloin mä suosittelen, että sitä G-synkkiä ei käyttäisi päällä. Mutta jos teidän FPS on pienemmät kuin teidän näytön virkistystaajuus, niin siinä vaiheessa mä suosittelen teitä laittaa sitten ton G-synkin päälle. Valitkaa tästä, mitä itse haluatte. Jos te käytätte G-synkkiä, niin siitä vaan. Seuraavaksi meillä olisi OpenGL GDI-yhteensopivuus, ja mä oon valinnut tänne suosituskykyä. Ja sen jälkeen teidän pitää laittaa myös OpenGL kuvaa piirtävä grafiikkasuoritin, niin valitsette sen teidän näytön ohjaimenne sieltä. Pintakuvien suodatus käytössä, pintakuvien suodatuslaatu, hyvä suorituskyky, pintakuvien suodatus negatiivinen LOD salli, pintakuvioiden suodatus trilineaarinen optimointi käytössä, V-synkki eli pystytahditus ei käytössä. Sen jälkeen niin reunapehmennys,
FXAA ei käytössä, reunapehmennys kammankorjaus käytössä, reunapehmennys tila ei käytössä, säikeinen optimointi, itse on käyttänyt automaattista. Ja tähän väliin sitten yksi asetus taustasovellusten maksimikehystaajuudesta. Tämä tosiaan kannattaa ottaa käyttöön, koska tämä pakottaa teidän taustasovellusten FPS:n sitten pienemmäksi. Ja mä oon itse pitänyt sitä tuossa 30 FPS:ssä. Sitten valittu virkistystaajuus. Mä oon käyttänyt tästä tätä sovelluksen ohjaamaa. Mutta periaatteessa ne voi kyllä laittaa sitten korkein käytettävissä olevakin, niin se valitsee sitten automaattisesti sen korkeimman sieltä, kun te pelaatte. Varjostimen välimuistin koko. Tähän kannattaa vaihtaa sitten tosiaan esimerkiksi vaikka 10 gigaa, jos teillä on paljon tilaa koneelta ja jos teillä on paljon pelejä. Sitten seuraavaksi virransäästötila. Mä oon itse pitänyt tätä tosiaan optimaalinen teho, mutta te voitte itse myös kokeilla, että suosii parasta suorituskykyä, jos haluatte. Mutta suosittelen pitämään tuossa optimaalisessa tehossa tätä. Seuraavaksi mennään tänne määritä suraan PhysX-välilehdelle. Täältä tosiaan sitten tänne suorittimeen mennään laittamaan teidän näytön ohjaan jälleen kerran. Ja sen jälkeen mennään sitten tarkkuuden vaihtamiseen. Ja suosittelen käyttämään teidän näytön natiivia resoluutioa. Ja mun natiivi resoluutio on 2560x1440 ja 165 Hz. Ja tosiaan täältä virkistystaajuusvalikosta kannattaa sitten valita se isoin, mitä te pystytte teidän näytöllä käyttämään. Elikkä tää saattaa olla valmiiksi sitten jossain asetuksessa vaikka 60. Elikkä täältä sitten vaan vaihtelemaan. Seuraava välilehti olisi työpöydän väriasetusten säätäminen, ja täältä sitten mennään katsomaan tätä digitaalista värikylläisyyttä. Ja itse olen tykännyt pitää 60 ja 80 välissä tätä. Mä oon itse löytänyt ehkä parhaaksi itselleni tänne +63%. Ja suosittelen laittamaan se johonkin, sanotaanko, 60 ja 80 väliin. Testailkaa itse, että pystytte vetämään tätä palkkia, että näette, kun noin värit sitten muuttuu. Ja sit vaan painatte käytä, kun olette löytänyt semmosen sopivan, mitä haluaisitte itse käyttää. Voidaan vaikka laittaa tähän jotain pelikuvaa, että miten se vaikuttaa. Ja sit olisi työpöydän koon ja sijainnin säätäminen välilehti. Ja täältä löytyy tää skaalaustila. Niin mä oon itse käyttänyt tätä koko näytön tilaa ihan vaan sen takia, koska mä itse pelaan CS4:3 resoluutiolla. Jos teillä on nissi käytös, niin te ette pääse säätämään tätä näytön skaalausta. Meidän video alkaisi tällä kertaa olemaan tässä. Mä tuun tosiaan tosta nissistä sitten puhumaan vielä jollain muulla videolla. Nimittäin näitä tviikkausvideoita on luvassa. Ja seuraavaksi tullaankin sitten tekemään Windows 11 tviikkausvideo, missä me näytetään parhaat asetukset pelaamiseen. Joten jaksakaa vielä hetki venailla myös sitä, jos teet kiinnostaa nää.